onks toinen botti? Poraa laatikon läpi. Pannettuno CS-meilin. Jaha. Hyvä Samppa, anna mennä. Tänne lensi rynkky joltakulta. Vähän meinas liikket tökkiä, mutta hyvihän tää nyt sitten päättyy. Oh shit, Sam, sniper! Find cover! Missä? Ihi! Jumalauta sen. Voi vittu. Mistä asti tämä lähti tästä? Jaa, tässä on... Mä en muista, tässä on varmaan joku nappi, mikä heittelee kyllä näitä nadeja vittuun, mutta... Syystä X mä enää muista. Odottaako Bami Sonylta tai joltain muulta lafkalta E3-julkistuksia tai uutisia? Onrush on kiinnostanut. No ei nyt silleen... Sonyltä.
Sonylta en osaa silleen odottaa uusia julkkareita, mutta Borderlands 3:sta haluaisin pikkuhiljaa kuulla juttua. Missä? Siellä. Vittu. Mä en oikein ehdi keskittymäänkään, mitä kaikkia pelejä Sonylla voisi olla tulossa, mutta... oli ihan noita. Preisakoilla on... no, nimensä mukaan Preisakoilla. Esiosa. Se ei oo varsinaisesti kolmonen, se on niinku 2.5 enemmänkin. Tai niinku legiitti pölö kolmonen puuttuu. Ei. Bodyshotit on parhaita. No place to land up here. Can you make it down to the water? Yeah, set her down. One way or another we'll get to you. Mitä sä vitu pehkis saskuteja? Mä otan tuon matsurin sitten. Kun on niinku pölö ykkönen, pölö kakkonen, pölö preissakuel. Siinä ne osat onkin. Mikä vitu välibossi se sinä olet? Ois vaan pitänyt mennä ohi. Mut nyt on kyllä niinku... pakko sanoa, että on ollut töissä niin kiire, että en oo kehtinyt miettimään, että mitä uusia pelejä sieltä olisi ollut tulossa. Mitkä E3:lla varmaan pääsis ääneen. Mitä Sonylta ois? En osaa oikein vastata tohon kyssäriin. Pieksissä, Samppa. Hengitä, sisko, hengitä syvään. Ei perkele. Vähänkö on siisti, kun saisi ampua tässä pelissä? Silleen mitä mä oon silleen ite ootellut, niin ne alkoi lykätty eteenpäin, että mä niinku oottelen niitä siellä, tai sit niistä ei oo vaan kuulunut oikein koskaan mitään. Niin, ei mulla silleen oikein oo tällä hetkellä E3:lle mitään odotettavaa, muuta kuin se Borderlands 3. Ja Sonylta ei sitten niinku, en mä oikein tiiä. No se on Rush, on niinku tulossa pleikkarille, mut se jos on nyt silleen se tekemä. Niin ei tuukaan nyt oikein oo vastaus siihen, mitä kysyttiin. Niin tuota...
No, E3 on mulla siis ihan täynnä yllätyksiä, että riippuu mitä sieltä oikein tulee. Pleikka vitosista ne varmaan tiisailee jotakin. Älä vittu kuole. Älä. Shut up my goddamn plane, mate. We're fine, thanks. How soon can you get us to Madagascar? No treasure, then? Not yet. I don't know what you're talking about. Look, we're rich. Jesus. Suppose it's a start. You think the rest is in Madagascar? Well, there was a chamber back there with a giant map of Madagascar on the floor, so... Yeah, it's probably there. This is beginning to smell a whole lot like wild goose, kid. Look, the treasure was never in Scotland, okay? Then what was the point of all that, huh? Of the St. Dismas cross? It's like I said. I think Avery was recruiting people. The cross was an invitation. The caves were just some sort of initiation. Oh, so we all passed, huh? Congrats, Victor. We get eye patches and parrots now. I don't get it. Why the hell would they go to all that bother just to weed people out? To protect himself. Look, Avery was the most wanted man in the world at that time. He had to enlist people that he could trust in order to keep their treasure secret. What do you mean, their treasure? Just think about this. Thomas Tew was a successful pirate in his own right. What would he possibly stand to gain from joining Avery? I think Avery sent out crosses only to the other wealthy pirates like himself. What if they pooled and hid all their treasure together? That would make the Gunsway Hall look like chump change. Exactly. Oh, holy shit. Okay, so where exactly in Madagascar are we going? King's Bay. It was an old pirate haven back in Avery's time. I know it well. It's a big place. Anything more specific? Well, that map chamber completely caved in, so, you know. What are you laughing about? People who survived the caves, the recruits. What's the one thing they would have left with? There's a volcano on this. There's a volcano near King's Bay. Which means we need to get a move on. What do you mean? Well, you know, the news, there's been all that flooding. Maybe going to Malaysia during the monsoon season wasn't such a good idea. Yeah, right. Right, yeah, it grounded us for sure. You know, had some equipment failure, but, you know, no one's hurt or anything. Well, as long as you guys are safe. So, are you going to start work tomorrow? Postponed, actually. Looks like we're going to need maybe another 10 days or so. Ugh, 10 days? Hey, well, why don't I just go ahead and buy a ticket, then? You know, you don't have to do that. It's fine. I mean... You know, these guys always overestimate things. I'm sure it'll be less time than that. Okay, well, you know, don't rush. Make sure that you're safe. Oh, I will. Always do. Listen, I'm sorry. I gotta go. Jameson's calling me over. Okay. I love you. Love you, too. Tämän sydäntä murskavan hetken tarvitsi teille sanoa. What are the satellites saying, Victor? Right now, not a goddamn thing. I lost the signal. Hey, you know what never loses signal? Paper.
All right, this route right here should take us straight to the volcano. Might get a little bumpy, though. Let's get the show on the road. Okay, all right. So, what are we looking for out here? Well, the map shows all these structures around the volcano. Some abandoned outposts, a handful of watchtowers. Watchtowers? Yeah, Avery was the most wanted man in the world. So if he was hiding something out here, it makes sense he'd need lookouts. And one of those towers is right on the volcano. With Avery's treasure. Fingers crossed. Joo, kello on nyt sen verran, että tässä kohdassa menee reilusti pidempään kuin puolitoista tuntia, niin mä en voi jatkaa tässä, kun mun pitäisi sitten kesken kaiken lähteä töihin. Niin mä pätkäsen tän tähän. Ja kuten varmaan olette oppineet huomaamaan, että ei mitään kärryä milloin pystyy lupaamaan seuraavan kerran jatkoa tälle. No mulla näitä yövuoroja on ja mä oon silleen ajatellut tehdä, että mä heräisin vähän aikaisempaan, koska mä oon huomannut, että ei mulla ole mitään pointtia nukkua niin pitkään kuin mä oon yleensä nukkunut. Heräisin vähän aikaisempaa, että ehtisin vähän striimailemaan, mutta jos mulla se nukkuminen menee pitkäksi, niin sitten ei varmaan ole striimiä, mutta jos tämä homma nyt toimii niin kuin minä itse haluan, niin sitten tässä seuraavan parin päivän sisällä olisi lisää vaikka Uncharted-striimejä tai ylipäätään olisi jotain näitä meidän striimejä, joko treeniä sunnuntaita varten, kun kello 6 on taas se Sunday Night Requestin kauden toiseksi viimeinen kisa, tai sitten jos en jaksa reenata tai osaa reenata, niin sitten pelaillaan todennäköisesti Unchartedia tai sitten ruulanko ottaa kopin pelailusta, niin mä pätkin tän jossain välissä YouTubeen, kun mä ehin, niin sori kun en nyt pysty lupaamaan, että milloin jatketaan, mutta kiitoksia kaikille, että olitte kahtomassa, kiitoksia paljon Mustalle Surmalle ja Tonsamikille, jotka antoi bittejä ja palaillaan astioille ja kattokaa puuttuvat pätkät, jos ihmettelette minkä vitun takia minkä helvetin takia meillä on nyt Madagaskarissa jeepillä, niin kattokaa puuttuvat pätkät YouTubesta ja toivottavasti palataan mahdollisimman nopeasti astioille. Joten kiitoksia, että olette kahtomassa vielä kerran ja BAM kuittaa tämän suolaisen session tähän.